Karjalan karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten resurssi- ja mediakeskuksessa vedottiin yhteen Suarnoa Vaarnoa flashmobin tulokset. Täällä metsän mökki. Siis on mekki pelon laajalla, eikä koske eikä maatalla. Josta hivi kipsu, jokse kipsuttau. Aina ei päässyt kilpailuun, koska lähetti satoi videonsa määrätyn päivän jälkeen. Yhteensä Karjalan karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten resurssi- ja mediakeskuksen käynnistämään online-maratoniin liittyi 15 henkeä. Flashmobiin osallistumiseksi piti lukea satu Karjalan vepsän tai suomen kielellä, kameralle tai kännykän kameralle ja julkaista video omalla kontaktisivullaan varustamalla Suarnoa Vaarnoa hashtagillä. Ajatus lukea satoja videon kautta tuli meille, kun tuli selväksi, että joudumme pysymään kotona aika pitkän ajan. Tämä idea ei tietenkään ole mikään oma keksintömme. Satoja lapsille nykyään luetaan televisiossa ja internetissä koko maailmassa. Siihen mielellään osallistuvat ammattilaiset näyttelijät, kirjastonhoitajat ja jopa Israelin presidentti, joka on ollut suurena inspirointina meille. Satu maratonin yhteydessä luettiin 10 satoa karjalaksi, 3 vepsäksi ja 2 suomeksi. Voittaja valittiin resurssi- ja mediakeskuksen kontaktisivulla tykkäysten perusteella. Parhaaksi videoksi äänestettiin Anastasia Salon lukema satu prinsessa Niiskuneiti. Kalleoiden lomassa he huomasivat kaunen valkean kukan. Onpa se ihana, Niiskuneiti huokasi. Poimisitkohan sen minulle? Sen mummipeikko teki vieläpä kovin mielellään. Anastasia lukee satuja pojalleen joka ilta. Useimmiten poika valitsee kuunneltavaksi Muumilaakson tarinoita. Tämä on mielenkiintoinen projekti. Ja ensin en tiennyt, että tämä on kilpailu. Ajattelen vaan, että tämä on flashmob. Ja kun tällä hetkellä kaikki lapset ovat kotona, eivät käy missään ja ainoa mahdollisuus seurastella netin kautta. Haluaisin osallistua ja lukea satoja. Anastasia saa palkinnoksi satukirjat periodikakustantamolta. Ne toimitetaan voittajalle karanteenin jälkeen. Tämän lisäksi kaikki Suarnoa Vaarnoa -tapahtuman osallistujat saavat ostaa periodikan kirjoja ja tilata kansalliskielisiä aikakausjulkaisuja 40% alennuksella. Tarjous on voimassa syyskuun 1. saakka. Kaikki videot ovat katsottavissa ja kuunneltavissa resurssi- ja mediakeskuksen kontaktiryhmässä.